No niin, Jumala, rauhaa teille kaikille. Ennen kuin jaan tuon sanan, niin mainitsen näistä DVD-videoista, mitkä tähän on pöydälle tuotu. Niitä on ilmeisesti tulla kassissa vielä lisää sitten, että siinä on muutama kappale. Eli tässä on tällainen kasettisarja DVD-videoita, eli täällä on 4 levyä ja siellä on 10 tuntia yhteensä opetusta tällaisella asialla, kun löydä asemasi Kristuksessa. Tämä on pidetty tänä vuonna 8. ja 9. päivä tammikuuta Jyväskylässä ja 2 päivän aikana 10 tuntia puhuin ja opetin Raamatun sanaa tästä aiheesta. Ja siellä on eri aihealueita. Ensimmäisessä levyllä on Kristuksen voitto synnistä, sitten on Kristuksen voitto sairaudesta, sitten on 2 osiota, jossa on Kristuksen voitto pimeyden valloista, sitten asemasi seurakunnassa ja asemasi isän lapsena. Ja Jumala on siunannut sillä lailla, että me saimme tämmöisen tehtyä, tämmöisen nauhoituksen, ja näitä on sitten näitä levykkeitäkin saatu sitten hankittua, ja se on nyt sillä tavalla, että sinua varten tämä siunaus on tullut, että voit ottaa tämän tästä kotia lähtiessäsi mukaan. Tämä ei maksa mitään. Ja sinä voit itse vapaasti sitten kopioida tätä eteenpäin, jos haluat, jos sinulla on laitteet, niin voit kopioida näitä DVD-videoita eteenpäin ja jakaa niitä myöskin ystäville, jos koet näin. Ja todellakin sanoisin näin, että tämä on sellainen kokonaispaketti, että siinä tulee paljon sitä sellaista asiaa, mikä on varmasti sellainen tuttua, mutta myöskin sanoisin näin, että erityisesti tässä löydä asemasi Kristuksessa, niin voitto pimeyden valloista, mitä Jeesus hankkii ristin työllä, niin siinä tulee semmoista ulottuvuutta, mitä normaalisti sinä et ole kuullut. Paneudun sellaisiin asioihin, jotka ei ole yleisesti opetuksessa. Ja toivon, että se voisi meidät tuoda siltäkin osilta terveemmälle pohjalle näissä kaikissa asioissa, missä me vaellamme monta kertaa monenlaisissa opintuulissa ja eksytyksen kavallissa juonissa. Mutta ota se sitten tuosta, kun lähdet ja vapaasti viet sitä eteenpäin, mutta älä missään nimessä myy sitä eteenpäin. Sitten minä olen vihainen. Että jos jostain kuulee, että joku on ostanut tämmöisen DVD-opetussarjan, että oli hyvä, niin sitten mä tiedän, että, tai jos sanoo joku vielä, että ostin tuon kalliilla hinnalla eikä se ollut mistään kotoisin, niin mä tiedän heti, että silloin on asiat mennyt mönkään, koska näitä ei ole myyntiin tarkoitettu. Mutta tosiaan, lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa, niin tuolla on kassissa sitten lisää, niin nostetaan niitä sen mukaan sitten, jos ne loppuu. Ja eikä me näpille lyödä, vaikka sä 2kin otat. Halleluja. Kiitetään Herraa vielä tässä ja rukoilen ennen kuin jaan tämän sanan. Kiitos Isä, kaikkivaltias Pyhä Jumala, että olemme tänään armon päivänä saaneet tulla tänne Jorman ja Anitan kotiin. Isä, me olemme koolla poikasi Jeesuksen nimessä ja kiitämme siitä, Herra, että sinä olet meidän kanssamme täällä. Isä, kiitos, että olet meidät kaikki kutsunut tänne nimeltä, että kukaan meistä ei ole tullut sattumalta tähänkään paikkaan tänään. Ja sinä olet, Isä, osoittanut jo rakkauttasi meille täällä näiden laulujen ja todistusten ja sanojen kautta, mitä, Herra, olemme saaneet kuulla. Kiitos, Herra, että olemme tänäänkin saaneet jälleen rohkaistua siihen, että sinä olet elävä Jumala ja sinä toimit meidän keskellämme. Nämäkin todistukset näistä 3 paranemisesta olivat, Herra, juuri oikeita tänä iltapäivänä niille, jotka ovat paikalla. Jos täällä on joitakin henkilöitä tänään, jotka ovat kärsineet samoista vaivoista ja jotka ovat kärsineet näistä kivuista ja säryistä vuosikausia, kenties vuosikymmeniä, niin Herra, niitä oli 4 todistusta, niin nämä 4 todistusta olkoon meille rohkaisuksi, että Herra, tänään joku voi tarttua uskossa oikein siihen lupaukseen, että Herra, sinä olet kantanut meidän syntiemme lisäksi myös sairautemme Golgatan keskimmäisellä ristillä. Tulkoon, Herra, uskon siemen nousemaan tänäkin iltapäivänä, kun me rukoilemme ystävien puolesta, että Herra, sinä parantajana voisit toimia meidän keskellämme. Ja annamme kaiken kiitoksen ja kunnian ja ylistyksen sinulle tästä, mitä olet tehnyt ja mitä tulet tekemään tänäkin päivänä.
Herra, siunaa jokaista edelleen ja Herra, avaa meidän sydämet ja anna sinä minullekin, Herra, armo, että voisin puhua niin kuin sinä tahdot tänään puhua tälle seurakuntasi osalle. Siunaa ja anna meille rohkea mieli ottaa vastaan se sana ja anna tuon sanan myöskin sulautua uskossa meidän elämäämme tänä päivänä. Kiitos armostasi ja kiitos rakkaudestasi, rakas Jeesus. Amen. Me olemme täällä etuoikeutetussa asemassa. Mä ymmärtäisin näin kaikki, että me olemme saaneet tulla uskoon Jeesukseen Kristukseen ja se on suurta armoa ja suurta rakkautta tänäkin päivänä, mitä Jeesus osoittaa meille, kun me saamme täällä olla vapaasti koolla Jeesuksen nimessä. Kiitämme Herraa siitä, että Suomessa on tämä vapaus vielä olemassa ja on mahdollisuus kokoontua näin vapaasti tässäkin paikassa. Jokainen meistä on jonain päivänä saanut todella kokea sen suuren armon ja tuon anteeksi antamuksen valtavan muuttavan voiman elämässämme. Ja se on mahtavaa, niin kuin tässäkin laulussa, minkä Jorma tuossa lauloi, niin viitattiin siihen voimaan, joka tulee ristiltä. Joka vuotaa ristiltä armosta käsin, se vuotaa sieltä meille jokaiselle, jotka olemme syntisiä ja jotka olemme tälle tielle lähteneet. Ja se vuotaa tänäkin päivänä, ystävä, sinun sydämellesi, hänen täytetyn työn tähden. Mutta mennään tuohon Matteuksen evankeliumiin sieltä 18. lukuun ja sieltä joitakin asioita haluan sinulle puhua. Tämä aihe, minkä sain sydämelleni minä aamupäivällä tuossa ja aamun aikana. Herran edessä olin hetken aikaa siinä ja kipuilin tämän asian kanssa ja mun täytyy ihan rehellisesti sanoa, että jos ei Herra nyt auta minua tässä asiassa, niin minä en kyllä pysty tätä asiaa oikein tuomaan. Mutta suru oli siellä aamulla myöskin, että tämä aihe on niin raskas aihe ja myöskin sellainen, josta olen niin paljon puhunut. Ja olen vähän väsynyt tähän aiheeseen siinä mielessä, että kun näin julistajana satoja kertoja julistaa ja jos samat aiheet alkavat pyörimään, niin se alkaa niin kuin vähän rasittamaan ja väsyttämään näin inhimillisesti katsottuna. Mutta Herra, armahtako minua ja teitä, että te kuulijat saisitte tänään juuri sen, mitä Herra tahtoo meille puhua. Mutta ensinnäkin luen tähän alustukseksi vähän tähän Matteuksen evankeliumin 18. luvun alkukohtaan, alkukohdasta alkaen. Siellä on tilanne, jossa sanotaan ensimmäisessä jakeessa näin. Sillä hetkellä opetuslapset tulivat Jeesuksen tykö ja sanoivat, kuka on suurin taivasten valtakunnassa. Niin hän kutsui tykönsä lapsen, asetti sen heidän keskellensä ja sanoi, totisesti minä sanon teille, ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, ette pääse taivasten valtakuntaan. Sen tähden, joka nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, se on suurin taivasten valtakunnassa. Ja joka ottaa tykönsä yhden tämän kaltaisen lapsen minun nimeeni, se ottaa tykönsä minut. Mutta joka viettelee yhden näistä pienistä, jotka uskovat minuun, sen olisi parempi, että myllyn kivi ripustettaisiin hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Noin 6 ensimmäistä jaetta, niin siinä yhteydessä on tilanne, jossa opetuslapset tulivat siis Jeesuksen tykö. Ja nämä sanat, mitä Jeesus tässä puhuu, niin tästä 6. jakeessa myöskin ja niitä eteenpäin seuraavat jakeet, on siis kohdistettu opetuslapsille. Ja tässäkin yhteydessä on hyvä huomata, koska he väittelivät ja halusivat olla suurimpia taivasten valtakunnassa, ja siinä kisailivat keskenänsä, niin Jeesus osoitti heille, että lapsen kaltaisuus on se, minkälaiseksi meidän kaikkien tulisi tulla. Joskus olen miettinyt tuota kohtaa jakeessa 3, kun opetuslapset olivat Jeesuksen jalkojen juuressa tai siellä kuuntelemassa tämän kysymyksen vastausta, niin että minkä tähden Jeesus sanoi nämä sanat, että totisesti minä sanon teille, ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, ette pääse taivasten valtakuntaan. Kysymyshän ei ole samanlaisesta kääntymisestä varmastikaan kysymys, kun olettaisin näin kuin siitä kääntymyksestä, minkä me teimme, kun me tulimme uskoon. Koska hän puhuttelee opetuslapsia. Ja hän sanoo opetuslapsille, jotka jo olivat siis Jeesuksen seuraajia, jotka olivat jo Jeesuksen uskovia, jotka olivat hänen opetuslapsiansa. Hän sanoi heille, ellette käänny.
ja tule lasten kaltaisiksi. Nyt tapahtuu siis uudelleen kääntyminen. Jos ajatellaan tätä uskon vaellusta, niin ymmärtäisin näin, että tämä on jatkuvassa kääntymyksessä elämistä. Tämä on jatkuvaa parannuksen tekemistä. Ja tässä yhteydessä Jeesus ehkä juuri osoitti heidän sydämensä kovuutta tässä tilanteessa, koska he kinastelivat ja kisailivat, kuka heistä olisi suurin taivasten valtakunnassa. Ja silloin oli ikään kuin tämä viesti, että tehkää parannus. Tehkää parannus, ellei te tee parannusta, ellei te käänny tästä sydämen asenteesta, tästä sydämen tilasta, niin ette tule lasten kaltaisiksi, ettekä pääse taivasten valtakuntaan. Se on aika kova puhetta, eikö vaan, jos ajatellaan. No niin, eli tässä hän sanoo myöskin sitten siitä, että kuudennessa jakeessa, että joka viettelee yhden näistä pienistä, jotka uskovat minuun, sen olisi parempi, että myllynkivi ripustettaisi hänen kaulansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Siis meille tulee viettelyksiä, niin kuin hän siellä sanoikin, voi maailmaa viettelysten tähden. Viettelysten täytyy kyllä tulla, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta viettelys tulee. Jokainen meistä joutuu jollain tavalla vietellyksi. Ja Herramme täällä varoittaa niitä ihmisiä, joiden kautta nämä viettelykset tulevat. Että olisi parempi kuin myllynkivi ripustettaisi hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen, kuin että joku viettelee vilpittömän lapsen uskon omaavan uskovan pois siltä tieltä. Tästä mä uskoisin, että on kysymys. Hän puhuu siinä jakeessa 8-10 sitten näistä viettelyksen lajista ja näistä asioista. Me voimme lukea ne myöskin kotona tai myöhemmin palata niihin, mutta se nyt ei ole tämän päivän aiheena, mutta tuo alustus siitä sen tähden, että me näemme nyt kohderyhmän, mille Jeesus kaiken tämän puheen kohdistaa ja mikä on tämän kohteen tai mikä on tämän puheen sävy. Hän puhuu varoittavalla sävyllä rakkaudesta opetuslapsiensa kohtaan. Ja sitten jatketaan jakeesta 12 eteenpäin. Siinä sanotaan näin, Jeesus puhuu, Jeesus esittää jälleen kysymyksen. Mitä arvelette, jos jollakin ihmisellä on 100 lammasta ja yksi niistä eksyy, eikö hän jätä niitä 99 vuorille ja mene etsimään eksynyttä? Ja jos hän sen löytää, totisesti minä sanon teille, hän iloitsee enemmän siitä kuin niistä 99, jotka eivät olleet eksyneet. Niin ei myöskään teidän taivaallisen isänne tahto ole, että yksikään näistä pienistä joutuisi kadotukseen. Siis palaan asiassa nyt taas siihen, että kenelle Jeesus puhuu nämä sanat. Jeesus oli siis koonnut tämän opetuslasten joukon ympärillensä ja hän puhuu opetuslapsillensa. Niin kuin hän puhui tuossakin, että ellette käänny ja tule lasten kaltaiksi, ette pääse taivasten valtakuntaan. Niin, hän puhuu tälläkin vertauksella opetuslapsille selkeästi siitä tilanteesta, mikä voi tapahtua, että joku lampaista joutuu eksyksiin. Ja mietitään sitä asiaa, että kun Herra sanoo, että hän on hyvä paimen, hän on lammasten paimen. Ja meidän Herramme totisesti on hyvä paimen, joka kaitsee laumaansa, joka itse kaitsee laumaansa. Ja mikä on tämä lauma? Se on lammaslauma, eikö vaan? Ja nyt jos me ajatellaan todellisesti asian sisältöä sen asiakokonaisuuden kannalta, kenelle hän puhuu nämä asiat ja kenelle ja kenestä hän käyttää vertausta lampaat. Sehän on uskovat, eikö vaan? Opetuslapsille hän kohdistaa nämä puheensa ja hän puhuu opetuslapsista lampaina vertauksessa. Siis tässä yhteydessä meidän tulee katsoa, mikä on todellinen asiayhteys, eikä miettiä, niin kuin yleisesti tässäkin kohdassa mietimme, että Jeesus etsii niitä, jotka ovat tuolla maailmassa hukassa. Hehän ovat maailmassa hukassa. Kyllä Jeesus etsii heitäkin, se on ihan varma asia, koska Jeesuksen tahto, niin kuin isän tahto, on pelastaa jokainen, ettei kukaan hukkuisi. Mutta nyt kysymyksessä minun mielestäni tässä asiayhteydessä on aivan toinen ryhmä, josta hän puhuu. Tässä hän sanoo, että jos jollakin ihmisellä on 100 lammasta, ja kun hän on hyvä paimen ja hänellä on 100 lammasta, niin jos näistä yksi niistä eksyy, eikö hän jätä niitä 99 vuorille ja mene etsimään eksynyttä. Jumala haluaa tänäkin päivänä samalla tavalla lähettää poikansa Jeesuksen etsimään eksyneitä. Ja minä sitä tuossa arkailin ja mietin, että miten minä tämän toisin esille, mutta kuitenkin yksi laulu, joka
jonka Herra antoi minulle, kun pari vuotta sitten, tai kolme vuotta, anteeksi, siitä on jo kohta 4 vuotta aikaa, niin olin tuolla Keski-Suomen alueella majoittuneena erään veljen luona, ja siellä suihkussa sitten virkistin itseäni ja peseydyin, niin siinä suihkussa yhtäkkiä Herra alkoi antamaan laulua. Minä tapasin aina lauleskella suihkussa, ja nyt tuli uusi laulu, tupsahti taivaasta vaan noin. Minähän en osaa laulaa, mutta minä kuitenkin laulan Herralle. Mä oon vähän samalla niin kuin Jormakin väittää olevansa, että hän laulaa Herralle, eikä osaa soittaa eikä laulaa, mutta sitä minä vähän epäilen. Mutta kuitenkin en siis sitä epäile, että Herralle laulaisin, mutta sitä epäilen, että etkö osaa soittaa ja laulaa. Mutta minä sain sellaisen laulun, ja siinä oli 2 säkeistöä tuli ensin, ja sitten tuli 3. säkeistö vähän myöhemmin, muutama viikko sen jälkeen, ja sitten parin vuoden päästä siitä tuli vielä 4. säkeistö. Se oli jännä asia, ja se laulu on sillä lailla, että se on hyvin yksinkertainen oppia, ja siinä on tällaiset sanat, että miten se menikään? Jeesus, miten se olikaan? Jeesus, sä olet mun ainoa Herra, Jeesus, sä olet mun ainoa Herra, Jeesus, sä olet mun ainoa Herra, anna mun julistaa rakkautta. Jotenkin näin. Sitten hän siellä antoi sellaisen säkeistön, että paranna sairaat ja vapauta vangit, paranna sairaat ja vapauta vangit. Paranna sairaat ja vapauta vangit, anna sun rakkautes kohdata muut. Ja sitten tuli 3. säkeistö, että johdata Herra mun askeleeni, johdata Herra mun askeleeni, johdata Herra mun askeleeni, eksyneen lampaasi luokkedolle. Ja tuosta säkeistössä, 4 tämän jaksan nämä laulat, te olette kärsineet ihan riittävästi. Mutta tämä vaati minulta suurta rohkeutta laulaa tämä tänne, ja tuo videokin vielä tuossa kattelee minua. En laula. Joskus sitten vuoden päästä ehkä. Tämä, että kun tässä tuli Herralta nämä sanat, niin nämä on aivan valtavat sanat niin kuin yksinkertaisuudessaan. Mutta siinä tämä 3. säkeistön sanat, niin yhtyy tähän sanomaan, mitä tänäänkin haluan puhua. Että johdata Herra minun askeleeni eksyneen lampaasi luo kedolle. Ja nyt tässä yhteydessä minua jäi myöhemmin puhuttelemaan sitten, kun mä oikein mietin sitä, että miksi sä Herra annoit mulle sellaisiakin lauluja, joissa sä puhut selkeästi mun omaan palvelutyöhön, että mä rukoilen laulaen sitä sinulta, mitä Herra mä saan tehdä. Eli että Jeesus, sä oot mun oma ainoa Herrani, ja sitten, että sä oot parantajana ja vapautat vangitut, ja myöskin, että sä viet mut kedolle, jossa on eksyneitä lampaita. Niin mä ajattelin, että no miksi on niin, että mä joudun näiden uskovien parissa kaiken aikaa pyörimään ja julistamaan sanaa heille pelkästään, että mä näen niin vähän niitä, jotka tulee pelastukseen. Minä olin vaihe tuossa elämässäni, että mä sain useamman vuoden ajan palvella sellaisessa työyhteydessä, jossa oli suoraan evankelistan kutsua vastaava palvelupaikka, ja minä näin muutamien satojen ihmisen pelastuva. Se oli valtava aika, muutaman vuoden aikana yli parisataa sieluja näin pelastuva. Mutta tosiaankin, niin sen jälkeen, kun tähän julistustehtävän vaiheeseen lähdin, niin en ole nähnyt sieluja pelastunut kuin siellä täällä yksitellen. Ja tämäkin laulu minua silloin niin kuin mietitytti, että miksi tämän laulun Herra on antanut. Sitten mulle tuli tämä näiden sanankohtien kautta ymmärrys. Todellakin Herra, sinä olet lähettänyt minut eksyneiden lampaiden luo. Koska meidän joukossamme on eksyneitä lampaita. Niin kuin Jeesus tässäkin tuo tämän asian esille, että hän haluaa lähteä etsimään eksynyttä lammasta. Ja kun hän sanoo näin, että jos hän sen löytää, totisesti minä sanon teille, hän iloitsee enemmän siitä kuin niistä 99, jotka eivät olleet eksyneet. Tässä ei sanota, että kun Jeesus löytää, vaan tässä sanotaan, että jos hän löytää tämän lampaan. Sitäkin on hyvä miettiä. Se ei pidä olla itsestäänselvyys tämä kaikki asia meille, että Jeesus tulee ja etsii ja hän löytää. Koska me voimme estää sen, että hän ei löydä. Me voimme paaduttaa sydämemme niin, että Jeesus ei enää löydä meitä.
Tämä tarinakertomus tässä jatkuu, mitä Jeesus puhuu, koska tämä on yhtäjaksoista kertomusta siitä, mitä hän opetuslapsille puhuu. Siellä 15. jakeessa hän jatkaa toisesta aiheesta, voisi ajatella. Hän sanoo näin, mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan sanalla. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle. Mutta jos hän ei seurakuntaakaan kuule, niin olkoon hän sinulle niin kuin olisi pakana ja publikaani. Pysähdytään hetkeksi tähän kolmeen jakeeseen. Me voimme ajatella, että nämä kolme jaetta olisivat jotenkin irrallaan tai erillisiä tästä koko aiheesta, mutta näin ei minun ymmärtääkseni ole. Hän puhuu tässä siitä, että kun eksynyt lammas, voi lammas joutua siis eksyksiin ja Jeesus haluaa mennä häntä etsimään, niin hän ottaa tähän nyt yhden sellaisen asian, mikä voi saattaa meidät eksymään. Ja hän puhuu silloin veljen ja veljen välisestä rikkomuksesta. Se on samalla lailla tietenkin sisarienkin välisestä. Hän puhuu tähän asiayhteyteen tämän, että jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Se on se menettelytapa, jolla meidän tulee toimia silloin, kun joku rikkoo meitä vastaan. Jos joku rikkoo meitä vastaan, niin se ei saa olla meidän menettelytapamme, että me alamme puhumaan hänestä pahaa, tai että me alamme puhumaan hänestä selän takana, mitä hän teki meille. Tai me alamme levittämään sitä asiaa julkisuudessa velille ja sisarille eteenpäin. Saati sitten uskosta osattomille. Vaan tässä Jeesus nimittäin tärkeän asian tuo esille, joka voi johtaa meidän eksymykseen pois Herrasta. Jos veli rikkoo tai sisar rikkoo ystävä sinua vastaan, niin Jeesus on antanut meille ohjeen mennä hänen luoksensa ja pyytää, että hän tekee parannusta. Pyytää, että me saisimme sopia tämän asian keskenämme. Ja sitten hän sanoo, että jos hän ei sinua kuule 16. jakeessa, ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan sanalla. Jos todellakin näin käy, että tästä ei tule sopua kahden välisessä keskustelussa, joka todellakin pitää tuo asia pitää kahden välisenä niin kauan, kunnes se asia on käsitelty. Sitten vasta kerrotaan luotettaville ihmisille ja pyydetään heitä mukaan, ja jos ne ovat vielä osallisia jollain tavalla, että ovat niin sanotusti todistajia tuossa asiassa, niin he ovat silloin parempia tulemaan mukaan. Mutta kaksi tai kolme todistajaa pitää olla paikalla, että tämä asia voidaan sitten vahvistaa, että tämä veli tai sisar ei ole tehnyt parannusta. Ja sen kautta, jos ei siinäkään yhteydessä tehdä parannusta, se asia tulee tuoda julki seurakunnan keskellä. Ja seurakunnan tehtävä on suorittaa se velvollisuus, että seurakunta nuhtelee julkisesti tätä ystävää, joka ei suostu muuten tekemään parannusta. Nämä ovat kirjaan kirjoitettuja ohjeita, jotka meidän Herramme Jeesus on antanut meille, ja meidän tulisi jokainen yksilönä noudattaa näitä ja olla kuuliaisia tälle menettelytavalle, minkä Herra on säätänyt. Koska sitten hän sanoo näin, siitä eteenpäin jatkaen 18. jakeessa, joka on edelleen sama aihealuetta. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä on oleva sidottu taivaassa, ja kaikki minkä te päästätte maan päällä on oleva päästetty taivaassa. Koska tässähän Jeesus muualla sanoo niin, että niiden synnit, jotka te päästätte, ne ovat päästetyt ja annatte anteeksi, ja ne, jotka te sidotte, ne ovat myöskin sidottu taivaassa, eli niitä ei anneta anteeksi. Et sama valtuutus on meillä veliä ja sisaria kohtaan, ja samalla tavalla seurakunnalla on se valtuutus sitoa syntejä ja päästää syntejä. Ja tätä asiaa ei myöskään saa irrottaa asiayhteydestä, että tätä jaetta ei saa irrottaa asiayhteydestä. Ja siinä sanotaan, että vielä minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa.
sillä missä kaksi tahi kolme on kokoontunut minun nimeeni, siinä minä olen heidän keskellänsä. Tämä sen takia sanotaan, että jos kaksi saa keskenään yhdessä sopia mistä asiasta tahansa, niin isä lupaa antaa sen, mutta tämä edellyttää yhteistä ymmärrystä asioista ja yhteistä sopimista asioista, koska tämä sopia-sana, se on symfonia-sana kreikan kielessä, joka tarkoittaa siis olla sopusoinnussa täydellisessä harmoniassa. Niin kuin mekin täällä helposti monta kertaa sanomme, että sinä Herra olet meidän keskellämme, koska sanasi lupaa, että missä kaksi tai kolme on sinun nimessäsi koolla, siellä sinä olet luvannut olla meidän keskellämme. Mutta tämä ei aivan pidä paikkaansa näin karrikoidusti sanottuna, vaan jos me olemme sopusoinnussa keskenämme, jos me olemme yksimielisesti koolla, jos me elämme harmoniassa Jumalan kanssa sekä ihmisten kanssa, niin siellä, jos tällaisessa harmoniassa elävät, uskovat veljet ja sisaret ovat keskenänsä koolla, kaksi tai kolme hänen nimessänsä, niin hän on luvannut siellä olla paikalla. Mutta Raamattu ilmoittaa aivan selkeästi monella eri tavalla, että jos tämmöistä yhteyttä ei ole, jos tämmöistä harmoniaa ei ole, jos ei ole tämmöinen symfonia, joka soi meidän sydämeltämme, niin se rikkoo yhteyden. Se rikkoo yhteyden Jumalaan ja se rikkoo yhteyden veljen ja sisarien välillä. Aamoksen kirjassahan siellä Aamoksen kirjan kolmannessa luvussa ja kolmannessa jakeessa Herran sana sanoo näin, että kulkeeko kaksi yhdessä, elleivät ole keskenänsä sopineet. Profeetta Aamos unuhteli Israelia siitä, että Israeli ei kulkenut yhdessä Jumalan kanssa, koska he eivät kulkeneet sopusoinnussa, harmoniassa. Mutta tämä ihan yksilötasolle liitettynä tarkoittaa samaa asiaa, ja voimme kysyä, kulkeeko kaksi yhdessä, elleivät ole keskenänsä sopineet. Ja tämä täytyy muistaa, että Jumala tahtoo, että me elämme täydessä sovussa toistemme kanssa ja keskinäisessä yhteydessä, keskinäisessä rakkaudessa. Niinhän siellä sanotaan, että siitä maailma tuntee teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Maailma ei tunne meitä mistään muusta kuin keskinäisestä rakkaudesta. Joo, ja sen tähden tämä asia on hyvin tärkeää, että jos joku rikkoo veljän tai sisarta kohtaan, niin siinä täytyy tehdä juuri niin kuin on sanottu. Mutta kuinka helposti me teemme toisin? Nyt tulee sellainen pieni kasetinvaihtotauko tuossa. Siellä tehdään teknisiä säätöjä, että päästään sitten eteenpäin. Ja Jormalle, Herra siunatkoon sen, että se kaikki onnistuu, että et formatoi väärin juttuja, että ei mene kaikki edellisetkin pois sieltä. Hallelujaa. Mutta tämä on se asia, minkä haluan tänään puhua sinulle, koska se on hyvin vaikea meidän elää todeksi. Me näemme tuossa Matteuksen evankeliumissa 18. luvussa, kun Jeesus puhui nämä asiat opetuslapsille ja siinä yhteydessä Jeesus muistutti, että tulee sopia asiat keskenänsä ja antaa anteeksi. Niin Pietarihan silloin kysyi tässä asiassa näin, että silloin Pietari meni hänen tykönsä 21 jakeessa ja sanoi hänelle, Herra, kuinka monta kertaa minun on annettava anteeksi veljelleni, joka rikkoo minua vastaan, ihanko 7 kertaa? Jeesus vastasi hänelle, minä sanon sinulle, ei 7 kertaa, vaan 70 kertaa 7. Pietari hämmästyi siitä, että jos veli rikkoo häntä vastaan, niin pitääkö hänen antaa anteeksi montakin kertaa. Koska näille juutalaisille oli tullut väärä valheellinen tieto siitä Raamatun tekstin väärin ymmärtämisen kautta, että 3 annetaan anteeksi ja se riittää. Ja sillä laillahan Jumalan sana ei opeta millään lailla. Ja nyt Jeesus ojentaa tässä yhteydessä Pietaria ja opetuslapsiansa asiasta, joka on elintärkeä meille vaelluksemme kannalta. Ei ainoastaan 7 kertaa, niin kuin Pietari ajatteli, että 7 kertaa nyt varmasti riittää, jos rappiinit siinä uskossa ajattelivat, että 3 riittää.
Mutta Jeesus sanoi, ei riitä 7 kertaa, vaan 70 kertaa 7, eli jatkuvaa, toistuvaa parantuksen tekemistä, anteeksi antamista. Tämä saattaa olla sellainen asia, että sinä mietit, että minähän tiedän tämän kaiken ja minä olen antanut anteeksi. Ja se on hyvä, jos näin on. Tästä sovusta puhutaan vielä psalmissa 133. Psalmissa 133 puhutaan veljessovusta. Siellä sanotaan, katso kuinka hyvää ja suloista on, että veljekset sovussa asuvat. Se on niin kuin kallis öljy pään päällä, jota tiukkuu partaan, Aaronin partaan, jota tiukkuu hänen viittansa liepeille. Se on niin kuin Hermonin kaste, joka tiukkuu Sionin vuorille, sillä sinne on Herra säätänyt siunauksen, elämän ikuisiksi ajoiksi. Tässä psalmin kirjoittaja sanoo, kuinka suloista on Jumalan silmissä, että veljekset asuvat sovussa. Kuinka suloista se on, sitä verrataan kuin öljyksi pään päällä, joka valuu ja tiukkuu aivan sieltä partaan asti ja viitan liepeille asti. Ja sitä verrataan tuota sopua niin kuin Hermonin kasteeksi, joka valuu eli tiukkuu tuonne Sionin vuorille. Sillä sinne on Herra säätänyt siunauksen elämän ikuisiksi ajoiksi. Sopu tuo siunauksen. Jos ei ole sopua, ei ole siunausta. Kun sinä luet näitä Raamatun kertomuksia, niin kaikki ne kertomukset perustuvat keskinäiseen sopuun. Mitä siellä Jumalan ihmeitä tapahtui? Apostolin tekojen ensimmäisistä luvuista lähtien me näemme siellä tämän kaiken, että he olivat yksimielisesti koolla ja he olivat kaikki yhtä. Jos me odotamme, rakkaat veljet ja sisaret, herätystä, tai jos me odotamme, että Jumala toimii meidän keskellämme, että Jumala antaa siunauksen, mutta samanaikaisesti me emme kulje kaksi yhdessä, jos me emme ole keskenämme sopineet, niin meidän on aivan turha odottaa sitä, että tulee siunaus meidän elämäämme, tai tulee Jumalan voima meidän keskellemme. Jumala näkee meidän sydämet, eikä me voida petkuttaa Jumalaa millään asialla, ei pienilläkään sellaisilla ristiriitaisuuksilla, mitä kenties veljen ja sisarien välillä on. Jumala on luvannut siunauksen, kun on veljessopu, kun on sopu uskovien välillä. Mennään takaisin siihen Matteuksen evankeliumin 18 lukuun ja siellä on kertomus, joka jatkuu edelleen. Tässä yhteydessä asia ei muutu miksikään, vaan hän puhuu edelleen tästä samasta aiheesta. Jeesus puhuu Matteuksen evankeliumin 18 luvussa 23 jakeessa nyt aivan selkeän esimerkin, kun Pietari tai opetuslapset eivät millään meinaa ymmärtää tätä asiaa. Siellä hän sanoo, sen tähden taivasten valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka vaati palvelijoiltansa tiliä. Ja kun hän rupesi tilintekoon, tuotiin hänen eteensä eräs, joka oli hänelle velkaa 10 000 leiviskää. Mutta kun tällä ei ollut millä maksaa, niin hänen herransa määräsi myytäväksi hänet ja hänen vaimonsa ja lapsensa. Ja kaikki, mitä hänellä oli, ja velan maksettavaksi. Silloin palvelija lankesi maahan ja rukoili häntä sanoen, ole pitkämielinen minua kohtaan, niin minä maksan sinulle kaikki. Niin Herran kävi sääliksi sitä palvelija, ja hän päästi hänet ja antoi hänelle velan anteeksi. Mutta mentyään ulos se palvelija tapasi erään kanssa palvelijoistaan, joka oli hänelle velkaa 100 denaria, ja hän tarttui häneen, kuristi häntä kurkusta ja sanoi, maksa, minkä olet velkaa. Niin hänen kanssa palvelijansa lankesi maahan ja pyysi häntä sanoen, ole pitkämielinen minua kohtaan, niin minä maksan sinulle. Mutta hän ei tahtonut, vaan meni ja heitti hänet vankeuteen, kunnes hän maksaisi velkansa. Kun nyt hänen kanssa palvelijansa näkivät, mitä tapahtui, tulivat he kovin murheellisiksi ja menivät ja ilmoittivat herrallensa kaiken, mitä oli tapahtunut. Silloin hänen herransa kutsui hänet eteensä ja sanoi hänelle, sinä paha palvelija, minä annoin sinulle anteeksi kaiken sen velan, koska sitä minulta pyysit. Eikö sinunkin olisi pitänyt armahtaa kanssa palvelijaasi, niin kuin minäkin sinua armahdin?
Ja hänen herransa vihastui ja antoi hänet vanginvartijan käsiin, kunnes hän maksaisi kaiken, minkä oli hänelle velkaa. Näin myös minun taivaallinen isäni tekee teille, ellette anna kukin veljellenne sydämestänne anteeksi. Ja tässä viimeisen jakeen kohdalla, kun Jeesus sanoo, näin myös minun taivaallinen isäni tekee teille, ellette anna kukin veljellenne sydämestänne anteeksi, kohderyhmänä, jolle hän puhuu, edelleen opetuslapset. Hän puhuu siis nämä sanat meille, jotka olemme täällä läsnä tänä päivänä. Me olemme saaneet anteeksi niin valtavan määrän velkaa, niin valtavan määrän syntejä me olemme saaneet anteeksi, niin kuin tämäkin palvelija, joka sai tuon hirvittävän summan 10 000 leiviskää. Leiviskä on siis yhden päivän palkka. Kukaan meistä ei pystyisi maksamaan sellaista velkaa. Ja tämä on se semmoinen uutinen, minkä me olemme saaneet vastaanottaa, että me olemme saaneet kaiken anteeksi. Me olemme saaneet kaiken anteeksi, mitä ikinä me olemme tehneet. Ja nyt se, että tämä sana opettaa, ettemme eksyisi pois lammaslaumasta. Meidän tulee antaa kanssapalvelijoillemme, velillemme ja sisarillemme kanssa anteeksi kaiken. Koska jos me emme anna anteeksi, niin seuraamukset ovat hyvin ikävät, koska Jumala on oikeudenmukainen. Jumala on antanut sanansa. Me mieluusti otamme sanasta vastaan kaikki ne asiat, jotka puhuvat hyvää meidän elämäämme. Kaikki, jotka lohduttavat meitä ja kaikki, jotka ovat meille rakennukseksi ja lohdutukseksi tarkoitettukin ja jotka ovat meille siunaukseksi. Mutta me emme myös muista sitä monta kertaa, että tällä asialla on myös toinen puoli. Jos me emme kulje valkeudessa ja me emme noudata Jumalan tahtoa, sen parhaan kykymme mukaan, mitä meille opetetaan noudatettavaksi, niin me voimme vaeltaa silloin myös pimeydessä. Me voimme joutua eroon Herrasta, me voimme joutua jopa luopumaan uskosta. Me voimme tulla eksyneeksi lampaaksi. Jeesus siinäkin tilanteessa lähtee etsimään meitä, niin kuin tuo vastaava opetus on Luukkaan evankeliumin 15. luvussa kätketty niihin kolmeen opetukseen, jossa hän puhuu näistä kadonneista lampaasta myös, jossa hän puhuu myöskin siellä niistä kolikoista, jotka se rouva sieltä kadotti, ja jossa hän puhuu myöskin tuhlaajapojan tarinan. Mutta tässä yhteydessä, rakkaat veljet ja sisaret, tämä asia on hyvin vakava. Ja mä oon hyvin vakava, koska me emme voi pettää itseämme, mekä me voi pettää Jumalaa näissä asioissa, vaan Jumala tuntee meidän sydämet ja näkee tämän kaiken, mitä me olemme jättäneet antamatta anteeksi kenellekin. Koska tässä tapauksessa, kun tuo palvelija oli saanut anteeksi, hän meni, niin tuo ystävä, joka tuli hänen luoksensa, oli hänelle vain velkaa tuon 100 denaria, eli pienen murto-osan siitä, mitä tuo itse oli saanut anteeksi. Ja hän tarttui kurkkuun kiinni tuota ja pyysi, että maksa heti velkasi. Maksa, minkä olet velkaa. Ja kun nämä sitten tässä kanssapalvelijat näkivät tämän tapahtuman, niin tässä puhutaan meille kanssapalvelijoille, jos me näemme jonkun veljen tai sisaren käyttäytyvän tällä tavalla, että meillä on velvollisuus myöskin murehtia tästä asiasta. Meillä on velvollisuus myöskin puuttua tähän asiaan. Jos me näemme jonkun tekevän syntiä, meidän tulee ojentaa häntä, niin kuin täällä sanotaan Galattalaiskirjeen 6. luvussa. Galattalaiskirjeen 6. luvussa sanotaan myös niille, jotka ovat vähän hengellisesti kasvaneet tässä asiassa. 6. luvussa ensimmäisessä jakeessa sanotaan, että veljet, jos joku tavataan jostakin rikkomuksesta, niin ojentakaa te hengelliset häntä sävyisyyden hengessä ja ole varuillasi, ettet sinäkin joutuisi kiusaukseen. Meille annetaan ohje puuttua niihin asioihin, jos me näemme. Niin kuin tässäkin Matteuksen 18. luvun kertomuksessa kanssapalvelijat näkivät, mitä tapahtuivat ja tulivat kovin murheelliseksi ja menivät ja ilmoittivat herrallensa, mitä oli tapahtunut. Herrahan tietää kaiken, mitä tapahtuu, mutta meidän tehtävämme on rukoilla Herralta, että Herra auta tässä asiassa. Ja se on se, millä tavalla me kanssapalvelijat viemme asiaa Herralle tiettäväksi. Ja siinä yhteydessä sitten tapahtui niin, että 32 jakeessa siellä Matteus 18,
Silloin Herra, hänen herransa kutsui hänet eteensä ja sanoi hänelle, sinä paha palvelija. Minä annoin sinulle anteeksi kaiken sen velan, koska sitä minulta pyysit. Eikö sinunkin olisi pitänyt armahtaa kanssa palvelijaasi, niin kuin minäkin sinua armahdin? Ja hänen herransa vihastui ja antoi hänet vanginvartijan käsiin, kunnes hän maksaisi kaiken, minkä oli hänelle velkaa. Ja kun tässä viimeisessä jakeessa sanotaan, että näin myös minun taivaallinen isäni tekee teille, ellei te anna kukin veljellenne sydämestänne anteeksi. Niin uskotko sinä Jumalan sanaa? Uskotko sinä sitä, että Jeesus todella tarkoittaa, mitä hän puhuu? Jeesus itse, meidän Herramme, puhui nämä sanat, ja ne ovat meitä varten tänä päivänä. Emme me voi elää, miten sattuu tässä, kun me olemme uskossa, vaan meidän tulee elää kunniaa antaen Jumalalle kaikessa. Ja kun Jumala on niin paljon rakastanut sinua ja minua, että hän antoi ainokaisen poikansa kuolla, että meidän syntimme tulisi pois pyyhityksi, niin meillä on velvollisuus elää hänen kunniaksensa silläkin lailla, että me annamme kaiken kaikille anteeksi. Koska se velka tulee takaisin, muussa tapauksessa. Niin kuin hän sanoi täällä näin. Hänen herransa vihastui ja antoi hänet vanginvartijain käsiin, kunnes hän maksaisi kaiken, minkä oli hänelle velkaa. Tuo 10 000 leiviskää, se velka, minkä Herra armahti ja antoi anteeksi. Kun tämä kanssapalvelija, tai tämä palvelija ei antanut kanssapalvelijallensa anteeksi pientä rikettä, pientä velkaa, niin hänen päällensä tuli takaisin se velka. Se 10 000 leiviskää. Samalla tavalla siis Jeesus sanoo, että meidän taivaallinen isämme tekee meille, ellei me anna kukin veljellemme sydämestämme anteeksi. Minä haluan uskoa Jeesukseen. Minä haluan uskoa myöskin niihin ikäviin sanoihin, mitä Jeesus minun mielestäni puhuu, kun minulla on jotain sydämellä jotain vastaa. Se saattaa minussa tuntua, että minä en voi antaa anteeksi, koska minua kohtaan tehtiin niin pahasti. Minä otan vastaan kyllä, Jeesus, sinun anteeksi antamuksesi, mutta sinä et, ystävä, joka puhuu tätä asiaa, ymmärrä sitä, kuinka pahasti minulle on tehty. Sinä et näe sitä, mitä minulle on tehty joskus menneisyydessä. Minä olen kätkenyt sen niin syvälle sydämeeni, että minä en itsekään enää näe sitä. Jos joku tulee ehdottamaan, että sinun tulee antaa tämä anteeksi, niin minä mieluummin, vaikka kuolen, että minä annan anteeksi hänelle. Joskus voi olla näin kovia asioita meidän sisimmässämme. Joskus voi olla niin kovia kokemuksia meidän elämässämme menneisyydessä, että me olemme laittaneet sen niin syvälle maahan, niin syvälle meidän sydämemme maaperään piiloon, että me emme pysty sitä käsittelemään. Mutta Herra auttaa meitä tällaisissa tilanteissa, koska hän ei voi itseänsä kieltää. Hän on antanut sanansa, rakkaat ystävät, ja niin kuin hän on sanansa antanut, niin hän tulee sanansa mukaan meidät tuomitsemaan. Ja kukaan ei ole erilainen hänen edessänsä. Hän ei katso, Jumala ei katso ihmiseen. Kukaan ei pääse, niin kuin koira veräjästä voidaan sanoa, kukaan ei pääse taivasten valtakuntaan sisälle, jos meillä on tämän kaltaista anteeksi antamattomuutta, jonka me tiedämme, joka meidän tulee antaa anteeksi. Matteuksen evankeliumissahan sanotaan 6. luvussa tämä asia siinä yhteydessä, kun Jeesus itse opettaa meitä rukoilemaan. Minä en ymmärrä sitä, että tästä Isämeidän rukouksesta on tehty vähän lyhyempi kaava kuin se minun ymmärtääkseni tulisi kuulua. Ja siksihän tänne onkin vähän tehty sellaisia pieniä muutoksia ja lisäyksiä, mutta kuitenkin Matteuksen evankeliumin 6. luvussa, kun Jeesus opetti meitä ja opetuslapsia, silloisia opetuslapsia rukoilemaan isää, niin hän siellä sanoi tämän jälkeen, kun hän puhuu siellä ensinnäkin 11 jakeessa, että anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Tässähän sen ilmoittaa, että samalla lailla kuin mekin annamme velallisillemme anteeksi, niin meillekin isämme antaisi meille velkamme anteeksi. Ja hän sitten
sanoo 14 jakeessa ja 15 jakeessa täsmentävät sanat tähän yhteyteen. Sillä jos te annatte anteeksi ihmisille heidän rikkomuksensa, niin teidän taivaallinen isänne myös antaa teille anteeksi. Mutta jos te ette anna ihmisille anteeksi, niin ei myöskään teidän isänne anna anteeksi teidän rikkomuksianne. Nämä eivät ole, ystävä, minun keksimiä sanoja, vaan nämä ovat Jumalan sanoja ja nämä pätevät meille jokaiselle. Jos siis me emme anna anteeksi lähimmäisillemme meidän näiden rikkomuksiansa, niin meidän isämme ei anna meille anteeksi meidän rikkomuksia. Eli niin kuin tuo Matteuksen evankeliumin 18. luvun kohta, jonka Jeesus puhuu vertauksen kautta vielä lopuksi, että he ymmärtäisivät, että jos joku lammas eksyy, niin se voi olla sen tähden tämä eksymys, että hän ei ole antanut anteeksi veljellensä tai sisarellensä. Se voi olla sen tähden eksynyt tässä tiellä, että hän ei ole antanut anteeksi, vaikka itse on saanut anteeksi kaiken. Ja se, mitä tästä myös seuraa meidän elämämme, on valtava kirutus. On valtava sellainen ahdistus ja paine. Koska niin kuin tässä sanottiin, vielä jälleen palaan Matteuksen 18. lukuun, haluan puhua tämän asian ihan selkeästi sinulle, koska on niin vakavasta asiasta kysymys. Siinä sanottiin siellä lopussa 34 jakeessa, ja hänen herransa vihastui ja antoi hänet vangin vartijan käsiin, kunnes hän maksaisi kaiken, minkä oli hänelle velkaa. Tämä vangin vartijan käsiin antaminen tarkoittaa siis sitä, että tämä ihminen luovutetaan kidutettavaksi. Tämä sana vangin vartija on kreikan kielellä basanistes sana. Ja se on englannin kielellä käännetty tormentors, eli kiduttajat. Ja jos me ajatellaan nyt sellaista asiaa, että me elämme tämmöisen anteeksiantamattomuuden synnissä, emmekä tee siitä parannusta, niin Herra antaa meidät vanginvartijan käsiin, eli kiduttajien käsiin. Ja mitä nämä ovat käytännössä? Nämä ovat hengessä katsottuna riivaajia, vihollisen joukkoja. Ja näin me joudumme niiden pimeyden valtojen kiusattavaksi niin kauaksi aikaa, kunnes me taivumme. Se on aivan sama asia kuin Paavali seurakuntaan tullessansa Korinttoon näki, että siellä harjoitettiin sen kaltaista haureutta, jota ei maailmassakaan harjoitettu, vaan että siellä joku piti isänsä vaimoa. Ja siinä yhteydessä Paavali sanoo, että kun hän tulee, että me yhdessä luovutamme tämän ihmisen saatanan haltuun, että kidutettavaksi, että hänen sielunsa pelastuisi viimeisenä päivänä. Tämä on aivan normaali menettelytapa seurakunnassa, jota ei kuitenkaan tänä päivänä tietenkään tehdä eikä käytetä, koska ensin tulee sopia riitapuolet keskenänsä nämä asiat, ja sen jälkeen kaksi tai kolme todistajaa olla mukana, ja sen jälkeen seurakunta. Ja jos tämäkään ei onnistu, niin silloin tulee seurakunnan vanhimpien tulee luovuttaa tämä henkilö riivaajien haltuun, saatanan haltuun kiusattavaksi. Hänen lihansa turmioksi. Tässä on juuri se sama asia, mitä Jeesus puhuu siitä, että jos me emme anna anteeksi. Ymmärrätkö, kuinka vakavasta asiasta on kysymys? Meillä itse kullakin voi olla väärä käsitys, koska me elämme armotalousaikaa. Jos me emme näe sitä, että me elämme armotalousaikaa, että tämä aika on annettu meille sitä varten, että me voimme tehdä parannusta. Jos me eläisimme lakiliiton alla, niin me tekisimme syntiä. Jos me tahallaan tekisimme syntiä ja eläisimme lakiliiton alla, niin meidät automaattisesti tapettaisiin ja kivitettäisiin kuoliaksi monista rikkomuksista. Mutta koska me elämme armotalouden aikaa, vaikka me tässä armotalouden aikanakin teemme syntiä, joskus jopa tahallisesti, niin meillä on niin valtava armo, että Jumala armahtaa ja antaa meille aikaa parannuksen tekoon. Mutta meidän ei saa pitää pilkkana tätä armoa, minkä Jeesus hankki meille ristillä. Jeesus on muistuttava meitä pyhän henkensä kautta meidän omalle tunnolle jatkuvasti, jos me elämme synnissä tai teemme syntiä. Samalla tavalla juuri anteeksi antamattomuudesta hän muistuttaa meitä ja ajaa meitä koko ajan sitä kohden, että me tekisimme parannusta.
mutta tulee aika, jolloin hänen armonsa otetaan pois ja meidät luovutetaan väliaikaisesti ensin näiden riivaajien, näiden kiusaajien, näiden kiruttajien haltuun, että meidän sielumme viimeisenä päivänä pelastuisi, että me tekisimme tämän ahdistuksen kautta lopulta parannusta. Mutta niin moni joutuu olemaan tuolla vankilassa elämässänsä aivan ymmärtämättään sitä, että syvällä sydämessä voi olla joku anteeksi antamattomuus, joku sellainen kauna jotain ystävää kohtaan, jota ei kerta kaikkiaan pysty antamaan anteeksi. Siksi me tarvitaan tähän Jumalan voimaa ja armoa, koska me emme pysty tässä asiassa omassa voimassa toimimaan. Mutta tämäkin sanoma on sen takia tänne meidän keskellemme annettu. Minä tiedän sen, että Jumala on puhunut sinulle, ystävä, näistä asioista joskus aikaisemmin. Jumala on puhunut sinulle, että sinun tulee antaa anteeksi, mutta sinä et ole antanut anteeksi. Sinä et ole sopinut näitä asioita, vaan sinä olet mennyt eteenpäin ja olet paaduttanut kenties sydämesi. Ja olet kenties joutunut vuosien ajankin olemaan vankilassa, jossa sinun päälläsi on tuo ahdistus, tuo kidutus. Se voi olla monella eri tavalla. Ja sinä ihmettelet, mistä on kysymys. Kysymys on ainoastaan vain siitä, että Jeesuksen veri ei ole päässyt puhdistamaan sinua kaikesta synnistä. Vaan siellä on joku sellainen synti, jonka tähden sinä joudut kärsimään tänäkin päivänä. Jumala on rakkaus ja hän on oikeudenmukainen, mutta kun hän on sanansa antanut, hänen oikeudenmukaisuutensa tarkoittaa juuri sitä, että hän valvoo sitä sanansa. Hän ei lipsu kenenkään kohdalla. Matteuksen evankeliumissa vielä palataan muutamaan kohtaan tässä viidennessä luvussa. Matteuksen evankeliumissa sanotaan tästä samasta aiheesta näin. 21 jakeesta 24 jakeeseen, anteeksi, 26 jakeeseen asti. Te olette kuulleet sanotuksi vanhoille, 21 jakeessa siis, älä tapa, ja joka tappaa, se on ansainnut oikeuden tuomion. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka vihastuu veljeensä, on ansainnut oikeuden tuomion, ja joka sanoo veljelleen, sinä tyhjän päiväinen, on ansainnut suuren neuvoston tuomion, ja joka sanoo, sinä hullu, on ansainnut helvetin tulen. Sen tähden, jos tuot lahjaasi alttarille, ja siellä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen, ja käy ensin sopimassa veljesi kanssa, ja tule sitten uhraamaan lahjasi. Suostu pian sopimaan riitapuolesi kanssa, niin kauan kuin vielä olet hänen kanssaan tiellä, ettei riitapuolesi vetäisi sinua tuomarin eteen, ja tuomari antaisi sinua oikeuden palvelijalle, ja ettei sinua pantaisi vankeuteen. Totisesti minä sanon sinulle, sieltä et pääse ennen kuin maksat viimeisenkin rovon. Jeesus tässä yhteydessä puhuu saman asian uudestaan tuossa autuaksi julistussaarnassansa, ja siinä hän muistuttaa tästä asiasta, että kenellä on velvollisuus tehdä aloite. Niin kuin tuossakin sanottiin, että jos joku veli rikkoo sinua vastaan, niin mene ja sovi hänen kanssansa. Mene ja nuhtele häntä tästä rikoksesta, tästä rikkomuksesta. Niin tässä samalla tavalla muistutetaan, että jos tuot lahjaasi alttarille ja siellä muistat, että veljelläsi on jotakin sinua vastaan, niin jätä lahjasi siihen alttarin eteen ja käy ensin sopimassa veljesi kanssa ja tule sitten uhraamaan lahjasi. Eli sinä, jota vastaan on rikottu, on sinulla tämä velvollisuus. Ja me luonnostamme toimimme väärinpäin. Jos meitä vastaan rikotaan, niin me odotamme, että meille tullaan ja sanotaan, minä pyydän anteeksi. Mutta Jumala ei toimi tällä tavalla. Jumala armahtaa meitä, kun me teemme syntiä. Jumala vaikuttaa sen, että me tulemme saamaan anteeksi antamuksen. Hän tulee ja ottaa ensimmäisen askeleen. Ja sitten me saamme kokea armon. Samalla tavalla hän odottaa meiltä, että me, jotka olemme Kristuksen omia, me osoitamme armahtavaisuutta niitä kohtaan, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Jos joku on rikkonut sinua kohtaan tai minua kohtaan, se on meidän nieltävä ylpeytemme. Meidän on nöyryttävä ja meidän on kuoltava lihallemme
itsellemme ja mentävä sen rikkovan osapuolen puheelle. Ja se kaikki tehdään rukouksen kautta. Kaikki tehdään ensin rukoillen Jumalalle, että Jumala, anna sinä minulle voimaa. Valmista sinä tämän ystävän sydän, että hän myöskin ottaisi vastaan, kun minä annan hänen anteeksi. Ettei siitä tule lyömäasetta, ettei me nosta itseämme pyhäksi ja hurskaaksi, tekopyhäksi ja sano, että minä annan kuule sinulle anteeksi, kun sinä olet niin paha. Ja silloin ajatellaan itsestämme, että no me olemme niin hyviä, että minä voin antaa tuollekin anteeksi. Ei se tule sydämestä. Vaan se on prosessi, joka meidän tulee tehdä. Joskus se prosessi voi viedä viikkoja, kuukausia, jopa vuosia, kun me rukoillaan Jumalaa, että muuta minun sydämeni ja muuta tämän ystävän sydän, valmista se kohtaaminen, että se voisi tapahtua. Siksi meidän tulee sopia kaikkien kanssa. Ja kun tämä vaikuttaa niin moneen asiaan, ystävät, tämä vaikuttaa meidän elämässämme kärsimyksiin, sairauksiin, tai kaikenlaisiin ahdistuksiin ja piinoihin, jos me joudumme vankilaan, jos me joudumme vanginvartijan käsiin, näiden kiduttajien käsiin. Niin silloin, kun me tulemme myöskin Herran eteen ja rukoillaan Herraa, niin meidän tulee myöskin siinä tilanteessa muistaa, että Herra ei vastaa silloin meidän asioihimme, jos meillä on tällaista sydämellämme. Markuksen evankeliumin 11. luvussa muistuttaa Jeesus näitä asioita edelleen sanoen Markuksen evankeliumin 11. luvussa 24 ja 25 jakeessa oikeastaan nämä kuuluvat nämä sanat. Siellä Jeesus sanoo, sen tähden minä sanon teille, Markus 11, 24, 25, sen tähden minä sanon teille, kaikki mitä te rukoilette ja anotte, uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Mutta hän lisää, ja kun te seisotte ja rukoilette, niin antakaa anteeksi, jos kenellä teistä on jotakin toistansa vastaan, että myös teidän isänne, joka on taivaissa, antaisi teille anteeksi teidän rikkomuksenne. Me voimme anoa, ja Herra antaa, kun on tahtonsa mukaisesti anottu, mutta se edellyttää, että me annamme anteeksi. Jos tänäkin päivänä, kun me rukoilemme, olemme seisovillamme tai istuvillamme, niin meidän tulee noudattaa Jumalan sanaa, jos me odotamme, että Jumala myöskin siunaa meitä ja koskettaa meitä. Jos tänäänkin me muistamme, että jos kenellä teistä on jotakin toistansa vastaan, niin meidän tulee antaa anteeksi. Jaakobin kirjassahan näistä asioista muistutetaan, tunnustakaa siis toisillenne syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Tämä on vakava paikka. Ja itse saan kiittää Jumalaa siitä, että hän on erityisellä tavalla kouluttanut ja kasvattanut tällä osa-alueella. Sen voi sanoa, että tämä palvelutehtävä ei ole aina niin herkullista palvella, että kyllä tässäkin joutuu monella tavalla kohtaamaan vaikeuksia. Ja voisin sanoa, että sellaisiakin ongelmia ja ahdistuksia, joita ei mielellään haluaisi kenenkään kohdata. Ja joutuu nielemään ylpeytensä, joutuu nielemään oman lihansa, halun taistella vastaan, joutuu antamaan rakkaat ystävät kaikille anteeksi. Monet ystävät ovat voineet loukkaantua monella eri tavalla, mutta on myöskin niitä, jotka ovat nousseet vastaan monin eri tavoin. On tehty pahaa, on puhuttu pahaa, on mitä lie tehtykään. Se kuuluu meidän elämäämme, näin sanan julistajanakin myös. Mutta Jumala on opettanut kantapään kautta nämä asiat, niin olen kiitollinen siitä, että olen nähnyt myöskin, että kun saa sydämestään tänäänkin tässä seurakunnan edessä ja Jumalan kasvojen edessä vilpittömästi sanoa, minulla ei ole ketään vastaan yhtään mitään. Ja se ei ole kerskaamista mistään muusta kuin Herrasta. On ollut aikoja, jolloin minulla on ollut sydämellä vastaan toisia ihmisiä ja Herran palvelijoita ja ketä vain. Mutta Herra on opettanut, että kaikki pitää antaa anteeksi. Ja on nähnyt, kuinka saa elää Jumalan siunauksessa ja varjeluksessa. Ja vapaana sellaisista turhista ahdistuksista. Kyllä meillä ahdistuksia riittävästi muutenkin on. Mutta ette me näitä oma-aloitteisia ja itse aiheutettuja kantaisi sen lisäksi. Siksi haluan sinua rohkaista, ystävä, että sopikaamme keskenämme. Sopikaamme kaikki asiat keskenämme, että me voisimme kulkea yhdessä.
ja siinä tarkoitan kaikkia. Ei vain tätä yhteyttä, jossa te kokoonnutte täällä, vaan kaikkia uskovia veljejä ja sisaria. Sinä tiedät, että jos sinä olet avioliitossa tai olet ollut joskus avioliitossa, niin sinulla on siinä sellainen malli, jossa sinä tulet hiotuksi. Ja tuntuu aika ikävältä se tilanne silloin tällaisessa läheisessä suhteessa, jos siinä toisella osapuolella on jotain hampaankolossa. Silloin tuntuu pahalta, kun on mieli mustana, mieli murheellisena ja siellä sydämessä painaa jotain. Jos avioliitossa on tällainen tilanne, niin siinä yhteydessä tuntuu niin raskalta se elämä ja sen matkan teko on hyvin hankalaa. Samalla tavalla, ystävät, me olemme avioliitossa. Me olemme tulleet avioliittoon meidän Herramme Jeesuksen kanssa. Hän on meidän veriylkämme ja me olemme hänen morsiamensa. Mutta tämä yhteys pitää Herran ja meidän välillämme olla aina kunnossa, että hän ei murehdu, hänen pyhä henkensä ei murehdu, että me aiheuttaisi tuota murhetta hänelle. Mutta tiedä, ystävä, että me emme ole yksistään tuo morsian kukaan meistä, vaan me muodostumme toinen toisistamme. Me olemme toinen toistemme jäseniä Kristuksen ruumiissa. Ja tämä joukko, mikä on nyt koolla, me olemme kaikki yhtä. Me olemme kaikki yhdessä tuota Kristuksen ruumista, mutta kaikki muutkin pyhät koko maailmassa, aina siitä lähtien, kun seurakunta on tullut voimaan, on sitä Kristuksen morsianta. Ja jos tässä Kristuksen morsiamessa ei ole yhteyttä, niin se on rikki revitty seurakunta, se on rikki revitty Kristuksen ruumis. Me kannamme vastuuta siitä, että tämä eheytyy, tämä seurakuntaruumis. Jeesus oli ristillä, rakkaat ystävät. Hänet pileksettiin, hänet ruoskittiin ja hänet lyötiin verille. Hänen ruumiinsa oli rikki revitty niin, että ei ollut mitään muotoa, että hän ei ollut enää ihmisen kaltainen. Haluammeko me jälleen laittaa Kristuksen ruumiin hänen seurakuntansa samaan tilaan? Vai haluammeko olemme niitä, jotka parantavat noita haavoja, jotka sopivat veljen ja sisarien välit ja menevät ja tekevät parannusta? Valinta on jokaisen meidän, minun ja sinun. Ja mä iloitsen siitä, että sain tämän erittäin raskaan ja vaikean asian sinulle puhua tällä tavalla, että tämä tuli Jumalan sydämeltä sinulle rakkaudella. Me kiitämme, Isä, sinua, poikasi Jeesuksen nimessä, tästä iltapäivähetkestä. Herra, me pyydämme sinulta tänään sitä valtavaa rakkauttasi ja voimaasi, että Herra, tämä sana, minkä olemme saaneet täällä kuulla, vaikuttaisi meissä tahtomista ja tekemistä. Herra, puhu sinä meidän sydämellemme ja osoita sinä meidän sydämissämme, onko meillä joitain asioita, jotka me olemme haudanneet niin syvälle sydämeemme, ettemme halua itsekään niitä nähdä. Onko Herra siellä jotain sellaista, missä Herra sinä voit tänä päivänä paljastaa sitä, mitä me olemme kaivaneet syvälle maan multaan? Nostan Jeesus rakas ne esille. Jeesus, opeta meitä tänä päivänä sinun suuresta armostasi ja rakkaudesta, jolla sinä olet meitä kohdannut, jolla sinä annoit meille kaiken anteeksi. Mutta anna meille tulla se armo ymmärrykseen niin, että me armahtaisimme kaikkia muitakin. Että me olisimme kirkkautesi tuoksu täällä maailmassa, jossa me saisimme välittää tuota rakkauden tuoksua näille ystäville. Ja että me olisimme niitä, jossa sinun rakkautesi oikein asuisi ja me voisimme olla anteeksi antavaisia kaikkia kohtaan. Herra, anna meidän kääntyä ja tulla lasten kaltaisiksi. Anna, Herra, meidän kääntyä ja tulla parannuksen tielle tänäkin iltapäivänä. Jeesus, sinä tunnet jokaisen, ja tänäänkin sinun silmäsi eivät katso syyttävästi ketään, vaan armahtavasti ja rakkaudella. Ja niin kuin sanasi sanoo, että ihmisessä on ihaninta hänen laupeutensa. Tai siellä sanotaan, että ihaninta on ihmisessä hänen laupeutensa. Anna, Herra, meissäkin olla tuo laupeus, kaikkia ihmisiä kohtaan, se ihana tuoksu, joka Kristuksen tuoksuna leviää tässä meidän yhteydessämme, leviää tässä maassamme kaikkialle ja se käännyttää monia ihmisiä, Herra, sinun luoksesi.
Siunaa, Herra, näitä kuulijoita. Herra, tunnen oikein hengessä, kuinka tämä sana on raskaasti kohdistunut joihinkin henkilöihin. Ja Herra, murtaen heitä sydämessänsä. Mutta Herra, pyydän, että lohduta sinä heitä. Anna heille voimaa taistella tämä taistelu. Anna heille voimaa mennä ja sopia ihmisten kanssa, jotka ovat heitä vastaan rikkoneet. Että Isä, sinäkin antaisit anteeksi meidän rikkomuksemme. Siunaa Herra, voimallisella rakkaudellasi näitä ystäviä ja auta Herra, että jokainen, joka on vankilaan joutunut, pääsisi sieltä vapauteen. Herra, ja sinä sovitit heidän velkansa, niin kuin Herra, tänäkin päivänä olemme siitä tietoisia. Kiitos, rakas Jeesus, että jokainen saa tänään tulla verilähteelle rohkeasti ja sinun veresi puhdistaa meidät kaikesta synnistä ja vääryydestä. Ja kiitos Jeesus, että sairauden kahleetkin katkeavat tänä iltana. Tänä iltana sairauden kahleetkin katkeavat, kun katkeruudet juuri noustetaan ylös sieltä sielun syvistä sopukoista, jotka ovat olleet piilossa. Herra, kiitos siitä, että vapauden hetki tulee. Tänään tulee taas kirkkauden voima taivaasta ja kohtaa monia ihmisiä. Kiitos Herra, että sinun parantavat kätesi tänään sitoo haavoitettuja sydämiä ja parantaa niitä, joilla on särjetty sydän. Kiitos, rakas Jeesus, että kohtaat meitä tänäänkin armosi kautta. Me annamme kaiken kunnian ja kiitoksen yksin sinulle, mitä tänään vielä tulet tekemään. Jeesuksen nimessä. Amen. Yeah.
erilainen.